Moro. Joo, no se käy ihan hyvin. Mut emme ole siitä keskusteltu mitenkään sit vastuujakamisesta ja siitä. Hei, aamupala. Syön pizzat. Kaikki pizzat. Kyllä. Mitä me ollaan tänään saatu aikaiseksi? Me ollaan herätty. Me ollaan juteltu tähtiselle puhelimessa. Katsottu joku leffan traileria. Puettu päälle. About siinä järjestyksessä. Mä alettiin vihdoinkin leikkaamaan jotain. Leikkaas nyt se saatana. Ja nyt kun ne linkkaa, niin siinä ei enää sitä heittoa. Spädää. On siellä silleen... Melkein 3 minuuttia. Niin, melkein 3 minuuttia. Tähän alkoi olla valmis. Oli siinä. Kyllä. Biisi taustalle. Biisi taustalle myöhemmin. Mikä meillä olisi, kun mitä toiveita? Everyday on hassi. Kyllä. Ja se, jos se loppuu, niin I'm sexy and I know it. Se on meillä ennenkin ollut käytössä. Se on hyvä biisi. Se on hyvä biisi. Millaiseksi ihmiset sä luulet jossain? Muuta kuin lihapista. Tosi ylimielinen siitä, miten huono se on. Mirkolta on kyllä parhaimmat. Ei kyllä hyvä kuva ihmistä, jos se on lihava. Kiitos Mirko. Ilman sinua tämä ei olisi mahdollista. Karvi. En. No niin, saa sivuista. Kuu. Tuo maan kiertolainen. Yön valo. Lasku ja nousu vesi johtuu kuun vetovoimasta. Muinaiset roomalaiset palvoivat kuuta. Jumalanaani. Meillä on edelleen 10 ES jäljellä. Että... Ei ole. Häh, onhan. Tossa on 2, mitkä me ollaan juotu, ja meillä oli 12. Meillä on nythän tällä hetkellä 9 ES jäljellä. Jesse se oli. Odotas nyt. Joo, kyllä se oli Jesse oli. Mä saan ulkoa nää vuorossa. Tää on käsikirjoitettu koko paska. Miten tehdään Ebin Clyde? Tehtiin vitun hieno setupi tähän. Meidän editing workspacein. Siinä on nyt kyllä vitu hyödynnetty tekniikkaa ja teknologiaa. Ja käyttäjämukavuus on maksimoitu. Semmoset hitekit ja hifistelyt, että kyllä niinku... Ben Mercerkin siellä ihan kermais housuihinsa, kun tätä katteli. Tiedä, mikä tota mun näyttöä vaivaa? No siinä on limaa. No siinä on limaa. Ei sitä vaivaa. Ei tuolla, kato, nänni. Mitä? Kenen tissi toi on? Me tarvitaan tähän musiikit ja grafiikat ja... Äänileikkaus, jonka sinä hoidat, se mun ongelma. Minä hoidan. Minä hoidan. Jesse tekee musiikit. Ja he meillä on oikeesti ollut hyötyä näistä meidän muistiinpanoista. Kyllä. Sitten me ollaan niinku... Se on toiminut ES alusina. Siellä on meidän ES. Voisinkin ottaa yhden ES nyt tässä välissä. Meillä on voileipäkone suikussa. Minä raahan. Ei tehnyt yhtään voileipää. Aamiainen. Kello on 15.37. Mitä me tänään meinataan tehdä? Raakaleikkaus valmiiksi. Sitten voitaisiin alkaa katsoa niitä tekstejä paikoille ja vähän äänileikkausta. Ja ehkä Tomi tulee tänään. Eilen piti myös tulla niin. Näyttämään meille vähän After Effectsin saloja. Niin. Tää on meidän päivän suunnitelma. Ehkä. Jos mitä. Jos me tehdään mitä. Katsotaan Tekkeniä. Mä laitan afterilla siihen, vittu, ihan hirveet efekti. Vittu räjähdyksiä, vittu tekstipalkkeja, vittu kaikki vaan pyörii ja suurisee. Tää on suurin aiteen kuin tää afterilla. Joo, kyllä. Ei vittu, mä voin tonkin tehdä.
se on toi äskenen, mut nopeampaa. Sit se kyllä vähän... Mitä sä pyytä?